se on minä Orista. Pitkästä aikaa. Pitkästä aikaa. Ja tämmönen, että jääkaappitsekkaus. Että pitääkö se, eihän tää nyt kuulu niin pinaattikeitto, niin eihän tää nyt kuulu oikeesti, pinaattikeitto, niin eihän tää nyt kuulu oikeesti, niin ei tämä kuulu minkään jouluruokaa. Ja niin muuten tuli muuten mieleen, että semmonen juttu, että semmonen juttu, että hyvää joulua, ja nyt on joulu aatto. Kinkkukiusaus, kanssinen päiväys. Tää on tämmönen tsekkaus vaan, niinku tää niinku jääkaappi, että mitä. Ei oo jääkaapissa, ei oo kylmää kalkkunaa. Ei ole. Mutta näin. Tuo hämää oikeesti, tuo pinaattikeitto oikeesti, kun en oo vegaani. Mutta kuitenkin, kyllähän se nyt sitten syö sitten parsina muuten päiväys. No onhan siinä nyt pitkäpäiväys. Pitkä päivä olla siinä. Tabasco käy saa sääriksi. Sääriksi käy Tabasco. Joo. Korkki on johonkin lentänyt johonkin. Ja tietenkin sitten haintsin ketchupia. Katsotaan näin poispäin. Hei niin. Nää on oikeesti aika muovi. Aika muovia ovat. Ja ei siinä mitään. Se on tämmöttä. Rimpsaa.